olen saanut semmoisen moottorisängyn ja tosiaan siinä on nämä kaikki steadybody-lakanat ja peitot ja tyynyt ja just tosi ihana se moottoriominaisuus. Urheiluuran aikana on tosiaan tullut kaiken näköistä kremppaa kroppaan, että on ollut kaiken maailman lihasrepeämiä ja muitakin loukkaantumisia. Nyt tosi tärkeää sitten, että se sänky on sellainen, että siinä pystyy kroppa rentoutumaan ja nämä kaiken maailman kulotukset ei häiritse ihan liikaa. Mä oon nukkunut uudessa sängyssä nyt suunnilleen 4 kuukautta, että on saanut hyvin testata sitä. Mä oon huomannut kyllä jo, että uuden vuoden kanssa ehkä herääminen on helpompaa. Ja sit se sama, että jos yöllä herää esimerkiksi syöttää just lasta, niin nukahtaa saman tien uudelleen. Että se on ollut jotenkin tosi ihanaa, että ei tarvitse pyöriä ja etsiä sitä unta, vaan siihen vaan niin kun hypähtää siihen sängylle, niin tulee saman tien uni. No kyllä mä koen, että sen uuden sängyn myötä on kyllä tullut jotenkin helpotusta siihen nukkumiseen ja uneen. Parasta uudessa sängyssä on kyllä se moottoriominaisuus, että siinä on tullut nukuttua monet päikkerit niin, että nostaa vähän jalkoja ylös ja laittaa ajastimella siihen vähän hierontaa päälle ja nukahtaa siihen hetkeksi. Sitten öisin myös nostettua sitä selkää, kun tarvii imettää lasta. Mulla on semmoinen tyyny kans täältä unikulmalta ja se tukee kyllä niskaa tosi hyvin ja musta tuntuu, että siinä voi hyvin niin kuin vaihtaa kyljeltä selinmakuulle ja silti se tuntuu aivan niin kuin ihanan tukevalta se tyyny, että ei ole niin, että pitää olla vaan yhdessä asennossa, jotta se tyyny jollain tavalla toimii. Mä oon tykännyt tosi paljon niistä steadybody-lakanoista, että ne jotenkin ihanasti suhisee siinä samalla, kun kääntää kylkeä ja ne tuntuu jotenkin ihanan pehmeiltä. Ja sit kun niitä pesee, niin ne kuivuu ihan samalla sekunnilla, että voi aamulla laittaa niin kuin koneen pyörimään ja sitten illalla on jo puhtaat lakanat sängyssä, niin se on ollut kyllä ihanaa. Unikulman sänky on kyllä ollut tosi hyvä ratkaisu itselleni ja olen tosi iloinen, että se tuli omaan kotiin ja että saan nauttia siitä nukkumisesta ja siitä, että mä tiedän, että siellä on hyvä paikka, mihin mennä ja rentoutua. Ja ehdottomasti kyllä suosittelin sitä ystävilleni myös. Tuntuu, että se on ollut niinku, se on iso osa arkea. Totta kai uni on niin tärkeä ja se palautuminen, varsinkin just nyt niinku lapsiperhe arjessa ja aikaisemmin sitten siinä jalkapallouralla. Toivoisin, että kaikki panostaisi omaan uneensa ja nukkumisensa ja hankkisi itselleen tosi hyvän sängyn. Puoliso on ollut ehdottoman tyytyväinen kyllä sänkyä. Sanoin, että on erittäin hyvä hankinta ollut. Jotenkin se on vaan ihanaa, että on se sänky ja sä tiedät, että se on se paikka, missä voi rauhoittua ja nukkua hyvin ja voi mennä rauhallisin mielin siihen ilman semmoista unen suorittamista, vaan että se tulee sieltä luonnollisesti. Se jotenkin tuntuu, että se on niin semmoinen majesteettinen paikka, mihin niinku vaan niinku odottaa, että pääsee menee siihen sänkyyn ja niinku unten maille ja ehdottomasti sänky on arjen luksusta.